ruvetaan Kuurapäivä Uumanen ja Mikkelin akrytyharrastaja. Kyppi, Holovartus 11, Leikkola 12, Oulun Seurila 13, Tuusula ja 15, Varkaus. Kontakti! Hyvä. Loppuun asti. Loppuun asti. Tarkasti. Kontakti. Käännä mene. Tarkasti. Loppuun asti. Tarkasti. Hyvä Petra! Hyvä! Sulo ja Sari Puusaari. Nyt pääsemme sitten jännittämään, kuinka finaalia tavoittelevat Käpy Finserin Manu ja Petra Malin Agility Team Turku. Valmistautuvat 265 Mirja Päivärinne, 266 Mari Netsimäki ja 267 Salma Rannikko. Ja niinhän se nyt kävi sitten loppujen lopuksi, että rikostuloksella päästiin mukaan. 10 rikostuloksella pääsi mukaan vielä maksuun. Nollia tuli kaiken kaikkiaan tasan 30 ja viimeisäätäkin nollia. Ja sitten pienet se muutama sekun ylityksen, mutta rikosvirheitä tuli todella paljon. Käpy Finserin Manu sieltä tyylittelee komeilla